paikka, missä mä oon bongannut sut on Ylellä. Ja tämän koronan just yhteydessä sua näkyy enemmän ja enemmän Ylellä. Kerro vähän siitä, että miten sä päädyit sinne ja millaista se on ollut? Joo, siis mähän oon tehnyt Ylelle paljon tällaisia artikkeleita ja sitten tällaisia niin kuin inserttejä. Justiinsa 2019 vaalien alla mä tein tällaisen eduskuntavaaleista tällaisen insertin sinne A-studioon ja sitten olen tehnyt esimerkiksi MTVlle kanssa Huomenta Suomeen pari inserttiä, niin sitten tavallaan he tunsi mut. Ja tavallaan ehkä, koska mulla on tämä persian kielen taito, mitä puhutaan justiinsa Iranissa, Afganistanissa ja Tajikistanissa ja muissakin maissa, niin sitten mua tavallaan pyydettiin juontamaan korona-uutisia myös persian kielellä. Ja se alushan se vähän oli sellainen shokki. Mä olin sellainen, että vitsit, meinkö vai en, koska mä en tiedä, onko mun persian kielen taito niin hyvä. Siis mä osaan lukea ja kirjoittaa ja niinku osaan. Mutta se on eri asia, jos sitä käyttää päivittäin sellaista tietynlaista kieltä, sellaista tosi virallista kieltä. Sä et kuitenkaan puhu sun vanhempien kanssa silleen, että moi, tai kirjakieltä. Nimenomaan. Niin. Ja sit jopa niinku suomen kielen taidossa, kun katsotaan, niin eihän se ole sama asia kuin mitä uutisankurit puhuu 10 uutisissa. Sehän on tosi erilaista se niin kun, puhekieli ja nimenomaan. Arkikieli. Niin sitten vähän jännitti, mutta sitten mä päädyin sinne ja sitten vaan jatkoi ja mä olin sitten uutisankurina Ylellä 17-vuotiaana. Ei, se näytti tosi hyvältä sieltä ja mun mielestä se näytti, tai silleen niin kuin miten tämän sanois? En mä mitenkään huomannut, että oli ekaa kertaa, että se meni mun mielestä tosi hyvin ja tosi kiva nähdä niin kuin tuttu naama sieltä. Joo, ja sä näytät paljon aikuisemmalta kuin mitä sä oikeasti oot. Kiitos. Kaikki sanat on saman. Se varmaan johtuu myös siitä, että sä oot niin aktiivinen monessa asiassa ja sitten että tosiaan, saanko mä sanoa sun iän? Joo, 17. Eli 17V, ja on tehnyt varmaan enemmän kuin mitä mä oon tehnyt mun elämässä. Ei, niin, että, mistä tää lähti? Miten sä päädyit ylipäätänsä tällaiseen tietynlaiseen aikuisten maailmaan, tai tämmöiseen aktivistimaailmaan? Joo, no siis mä oon syntynyt Iranissa, mun siis juuret on Afganistanissa, mutta sitten sisällissotaa paeteen mun perhe joutui pakenemaan sisällissotaa Iraniin. Ne asui siellä noin 3 vuotta ja yhdessä vaiheessa synnyin minä. Niin sitten kun mä olin vuoden ikäinen, niin me saatiin YK:n kautta turvapaikka Suomesta. Ja vuoden ikäisenä me muutettiin tänne Suomeen. Aloitettiin uusi elämä, tai mun perhe aloitti mullahan niin kuin mä aloitin mun normaalin elämän täällä. Sä jatkoit sun normaalielämää. Joo, mä olin sellainen pieni lapsi. Sitten tavallaan meillä kotona niin kuin aina ollaan puhuttu politiikasta, ja erityisesti niin kuin kansainvälisestä politiikasta ja Afganistanin politiikasta mun iskän kautta. Niin mä tiesin tavallaan aina, että mitä tarkoittaa yhteiskunta, miten yhteiskunta pyörii, mitä on niin kuin presidenttihallitus. Mä tiesin nämä perusasiat politiikasta, mutta mä en ikinä niin kuin, se oli vaan sellainen niin kuin pieni osa mun elämää. Että se ei niin kuin mitenkään vaikuttanut mun toimintaan tai muuhun, mutta sit vähitellen mä olin kiinnostumaan ihmisoikeuksista ja journalismista. Mä pidin niin kuin juontamisesta, mut pyydettiin koulussa juontamaan, ja sit sitä kautta joku tapas mut, ja oli silleen, että hei, haluatko tulla eduskuntaan tällaiselle vierailulle, ja sit siellä mä tapasin kansanedustajia. Sitten vaan jatko, sit mut pyydettiin Suomi-areenaan, ja Suomi-areenassa oli muita toimittajia, jotka oli silleen, että hei, meillä on tällainen tapahtuma, haluatko tulla juontaa. Et nyt se on vaan niinku koko ajan jatkunut, että joku on nähnyt mut ja paikasta toiseen, että nykyään tulee koko ajan sähköpostiin niinku keikkapyyntejä, että haluaisitko sä tulla juontamaan. Mutta on siis, tosi hyvä, ja sä oot tosi hyvä siinä hommassa. Kiitos, kiitos. Ja siis se vaan niin kuin alkoi siitä, että tapahtui nämä opintoleikkaukset Sipilän hallituksen alussa, niin se erityisesti opiskelijana se silloin tuntui tosi väärältä, ja päädyin mielenosoituksiin, ja sitten mut vaan nähtiin aina kaikissa mielenosoituksissa huudattamassa ja juontamassa, että hienoin mielenosoitus, missä mä oon ollut. Siis ne kaikkihan on hienoja hyvän asian puolella, mutta hienoin ja merkittävin mielenosoitus, mitä mä sain olla juontamassa ja huudattamassa, oli Black Lives Matter Suomen. Joo, mä näin siellä, mä olin, ei vitsi, sä oot tuolla. Se oli tosi kyllä hieno kokemus, ja vitsi se niin lyhyellä ajalla, 3 päivässä, noin iso miekkari.
Se oli aivan uskomaton, koska yleensä tällaisia isoja miekkareita niin tehdään, suunnitellaan tyyliin vuosi, koska siinä se markkinointi ja kaikki niin kuin budjetit ja muut pitää ottaa huomioon. Mutta siinä meillähän oli vaan the power of social media, että nuoret vaan jakoi sitä mielenosoitusta ja yhtäkkiä sen tuli yli 3000 ihmistä.